Tervetuloa, hyvä yleisö, Kaustisen Pohjanveikkojen 25-vuotisjuhlaan. Saamme kohta kuulla Arvi Hietalahen juhlakroniikan. Tässä juhlassa meillä onkin erityisesti ilo nähdä kunnanvaltuuston edustajia ja Kaustisen sähkö, saha ja myllyn miehiä. KPV on kiitollinen teille, että saamme todeta, että kunta on auttanut seuraamme ja pyyhkinyt 10 000 markan velan pois, jonka 10 vuotta sitten olimme tehneet, kun tarvittimme plankkuaidan urheilukentän ympärille. Eikä meillä ole ollut varaa maksaa sitä laskua. Niin että kiitosta vain vielä kerran. Mutta urheilijamme ovat edustaneet Kaustista melko se hienosti. Jokivirran, Känsälän, Peltolan ja Harjun johdolla. On saatu oikein hopeisia mitalleja Suomen mestaruuskilpailuista. Ja Paavo on edustanut maatamme ulkomaillakin. Ja on meillä muitakin urheilijoita. Aron Eino voitti hiihdossa jo piirin mestaruudenkin. Olispa ollut mukava, että se Kurikkala sieltä Kalajoelta olisi kerinnyt tänä päivänä kilpailuihin mukaan. Ois nähty. Tokko Eino ainakaan paljon olisi jäänyt, vaikka se Kurikkala, se onkin ihan hirmuinen meni. Ja sitten alkaa tanssit ja iltamat. Santerin pistouvaama buffetti on auki. Mutta enstä orkesteri soittaa vähän keveitä sävelmiä. Tervetuloa vain. Konsta Jylhä, Veli Valo, Ensio Penttilä, Mauri Salo, Sulo Viitala, Voitto Jokivirta, Toivo Reef ja Sulo Harju. Olkaapa hyvä. Markku, sinä oot ukkomies.